Iltaa, Tiku ja Tatu täällä. Mitäs Tiku haluaa tietää? Tiku haluaa tietää, mikä on isokkiklubba suomeksi. Lätkätikkari. Lätkätikkari. Entäs ne osa? No se on se, mistä sä pidät kiinni, se on kahva ja se toinen on sitten lehti ja sillä lehdellä lätkitään, niin se on lätkitikkari. Okei. Entäs englanniksi? Englanniksi se on, oota nyt kun mä mietin, se on se slop lollipop. Okei. Niin. Ja osat? Osat on se kahva handle ja se lehti oliko se slop? Oliko se slop? Eikö se oli sleeve? Siis a slop in the goal.